Puolivälieräsarjan Game 3 päättyi 3-1 tappioon maanantaina Nordenskiöldin kadulla. IFK siirtyi Ilari Melartin maalilla 1-0 johtoon, mutta vastustaja tuli nopeasti tasoihin ja meni ohi. Ja loppumatsi oli tasoituksen hakemista, mutta tällä kertaa maalia ei syntynyt. Tässä vieressäni on Ilari Melart. Ottelu on juuri päättynyt. Kerro, minkälaiset tunnelmat tästä Game 3 jäi päällimmäisenä? No, huonot. Siinä hävittiin, niin voi väittää, että jos vähän huonot fiilikset tai erittäin huonot fiilikset. Minkälainen peli tänään oli? Vauhdikas ja hienosti oli yleisö mukana. Nautin pelaamisesta loppusummeriin asti siinä vaiheessa. Sitten nautintoa enää ollutkaan, kun vastustajat ei voita. Mihin ottelu mielestäsi ratkesi? Siihen, että ne vähän helpommin sai ne omat maalinsa, mitä me, että paljon tehtiin töitä ja sitten kun ei saa maali, niin se on pian marginaalit, mutta näin tällä kertaa. Teit kuitenkin urasi ensimmäisen playoff-maalin, kerro siitä. Ylivoimalla sai kiekon laitaa ja siinä katsoin, että ei oikein paljon muuta vaihtoehtoa kuin laukoon. Sinne niin hienosti uppos onneksi. Sut pistettiin ylivoimaa ja onko tää laukominen nimenomaan semmonen kenties avain tähän tulevaan onnistumiseen? Joo, kyllä se. Mä pyrin laukomaan mahdollisimman paljon siinä ylivoimalla. Nyt jatketaan kuitenkin tästä. Millä mielin ja millä tavoin? Ei siinä. Hyvillä mielin tässä tän illan jälkeen. Siinä surkuteltu ja kova taistelu. Siinä siis Ilari Melart, joka teki playoff-uransa ensimmäisen maalin. Ja taistelu jatkuu Ilmalassa keskiviikkona. Muistakaa myöskin Kollien matsi huomenna täällä Nordenskiöldin kadulla ja tervetuloa kannustamaan.